No niin. Näin on taas vuosi vierähtänyt ja rakettitilasta otetaan. Tässä nyt on ennakkotilassa ehtinyt, kun se hakee vähän on kiireitä tässä, niin katsotaan mitä sieltä tulee, niin tulee toisessa osassa sitten semmoista, mitä otetaan paikan päältä. Niin pitää sen tosta auki tonne noin. Nähdään sitten, että mitä se pitää sisällä. Yllätyksiä ja karkkeja ja mitä sun lie. No niin, sieltä vähän pilkottaa jotain jo ja katsotaanpas sitten mitä täältä löytyy. Okei, eikä ensimmäisenä niistä saa tuo sivusuhria. 2 pakettia vaippereita. Voitais itse asiassa katsoa tosta miltä ne näyttää. Tota noin. Aika tämmösiä perushyviä näyttäis oleva. Ihan perushyviä. Taas se tuli boksiin takas suisti ja sitten 100 laukasta Starburst. Tuo vähän niinku 100-tähtinen, mutta tommonen rätinä lopussa. Sitten näyttäis olevan P1 1 paketti. Vähän sitä huonompaa erää, mutta ei se haittaa. Ja sitten näitä vähän tämmösiä pienempiä. Mun mielestä näissä ei näitä tehoja enää oo niin paljon kuin niissä vanhoissa. Sinänsä vähän harmi, mutta mitä? Onko täällä joku Happy Star? Onko nää niinku semmosia flasheja? Semmosia flashbangeja vähän niinku. Sitten ei vittaa, aivan älyttömän kokoinen. Spinnereitä 45, eiku 44. No, tää on vähän isompi paketti, mitä mä luulin. Ja tilauksen ainut pata, kun otin vähän niin myöhään, ottakaa hetki. Nimittäin Stormcaller, elikkä onko se nyt myrskyn kutsuja. Tuossa on ihan hyvä tuo pyromassan määrä. Mutta tosiaan, kun en nyt ehtinyt hakea kun nää tosta nuo tilaukset, niin tässä nyt tulee toisessa osassa. Katsotaan varmaan ehkä huomenna saattaa jopa tulla. Käy hakemassa sieltä niitä tuotteita, niin katsellaan sitten.